Kattokaa nyt tota. Ei saakeli. Tää menee vähän liian pitkälle. Näin psykedeellisen näköistä, niin kun tietää mistä se johtuu. Ionisaatiota, säteilykertymää, metastabiileja, sekä ytimiä että atomeja. Isotooppikertymää ja säteilyn kulkeutumista vaikka raskaan veden mukana ympäri Itämerta. Ja kuinka se kaikki kerääntyy tälle maapallolle, se ei lähde mihinkään. Vois luulla, että neutronitkin ehtis paeta täältä reaktorista tultua, mutta ne on hidastettuja. Ne kulkee vähemmän kuin 11 kilometriä sekunnissa. Ne jää gravitaation piiriin. Tää on tämmönen valtava säteilytykityskenttä nyt. Ja auringonlasku on tuolla. Tuolla on Loviisan voimala. Ja auringon ei pitäisi värjätä taivasta vastapuolella. Se tarkoittaa sitä, että siellä on niin paljon ionisaatiota, ettei se pysty sirottamaan sinistä väriä, vaikka siinä on paksummalti ilmakehää tuohon suuntaan. Tää menee niin pitkälle, että hyvä, että se on nyt tajuttu. Että me ollaan tosi kusessa. Nyt me voidaan lopettaa tää ydinvoimapelleily ennen kuin on liian myöhäistä. Et kun seuraava vaihe, mistä me tajuttaisiin, että jotain on pilalla, se, että tulee säteilypulssi. Ylitetään kynnysreaktion tarvittava säteilyn määrä ja saadaan tappavat gammasäteet tulemaan kaikista alkuaineista, mitkä on virittyneitä, kuten vaikka ilmakehän typestä. Mä en tiennyt, että me ollaan näin pitkällä jo. Tää on vakavampaa kuin luulin. Pitää toimia heti.